Tervetuloa tietoturvan nurkan pariin. Tänään käydään läpi vähän, että miten sä voit suojata sun Instagramin tiliä paremmin. Eli käytännössä katsoa MFAlla kaksivaiheisella tunnistautumisella. Instagramin tili, niin kuin kaikki muutkin tilit, kannattaa suojata kaksivaiheisella autentikoinnilla, jos vaan mahdollista. Se, että jos et sä tee sitä ja se tili joutuu väärin käsiin ja sä menetät sen, niin todennäköisesti harmittaa sua tulevaisuudessa aika paljon, kun menetät ne seuraajat ja menetät myöskin sen sisällön, mitä oot tuottanut. Sen takia se kannattaa suojata, niin kuin muutkin tilit. Nyt käydään läpi vähän sitä, että miten tämä käytännössä tapahtuu, ja se on aika yksinkertainen toimenpide. Ihan ensimmäisenä, kun sun kannattaa käydä lataamassa sen puhelimeen Google Play-kaupasta toi Googlen autentikaattori, tai sitten Applen Storesta Googlen autentikaattori. Sen jälkeen avaa sun Instagramin sun puhelimessa ja mene sinne sun profiiliin. Sen jälkeen, kun sä oot siellä profiilissa, niin menet sieltä 3 viivasta oikeasta yläkulmasta niin sun tilin asetuksiin. Ja sä pääset sieltä tilikeskukseen sen jälkeen. Tilikeskuksesta valitset salasanat ja turvallisuus ja kohdan kaksivaiheinen todennus. Sen jälkeen valitset oman tilin ja sitten tämän todennussovelluksen, joka on käytännössä katsoen se Googlen autentikaattori. Nyt kopioit ton avaimen tuosta painamalla buttonia, avaat sen Google autentikaattorin ja valitset sieltä sitten kohdan, missä sä voit lisätä tämmöisen koodin. Syötät sen kooditiedon jälkeen tälle jonkunnäköisen nimen, jotta sä tunnistat, että mihin palveluun tämä on. Ja sen jälkeen syötät sen sun avaimen, minkä juuri äsken kopioit. Ja aikaan perustuvana se asetetaan. Ja sen jälkeen vaan klikkaat, että mennään eteenpäin. Tämän jälkeen me palaat tänne Instan puolelle ja etenet tuossa niin, että syötät ton 6-numeroisen koodin nyt, mikä on sinne Google Autentikaattorin käytännössä katsoen tullut. Tämän jälkeen sulla on tämä Googlen autentikaattori käytössä ja kaksivaiheinen tunnistautuminen Instagramissa. Sen jälkeen tämä sun tili on huomattavasti paremmassa turvassa kuin pelkästään käyttäjätunnuksella ja salasanalla. Edelleen, jos et ole tehnyt sit sun Gmail-accounttiin tai muuhun sähköpostiin tätä kaksivaiheista tunnistautumista ja laittanut sitä sinne käyttöön, niin laita nyt ihmeessä sekin, koska sillä sä suojat sitä sun sähköpostia. Ja se sähköposti on yleensä se paikka, mitä kautta sä kuitenkin resetoit kaikki sun käyttäjätunnukset. Näihin erinäköisiin palveluihin, niin se kannattaa olla tosi hyvin suojattu. Se on aika yksinkertainen toimenpide, mutta se kannattaa tehdä. Kiitos, että katsoit videon. Ota kanava seurantaan, niin saat lisää vinkkejä tietoturvasta ja miten sä pidät itsesi turvallisena liikkuessa ja käyttäessä erinäköisiä palveluita tuolla internetisyöreissä. Ota myös Instagramin haltuun. Tietoturvan nurkka löytyy myös sieltä.